Green Riders on uusi verkkopalvelu, joka mahdollistaa kimppakyytien mutkattoman tarjoamisen ja vastaanottamisen. Kasper tarvitsee kyydin Helsingistä Tampereelle. Green Riders auttaa häntä löytämään mahdolliset kimppakyydit. Mobiilisovelluksen avulla Kasper järjestää itselleen kyydin Ilonan punaiseen Fiattiin. Ilona ajaa väliä työnsä puolesta päivittäin. Liittyminen Green Riders-palveluun on ilmaista, helppoa ja nopeaa. Voit hakea tai tarjota kyytejä nettiselaimella tai kännykällä. Green Riders ilmoittaa vahvistetusta kyydistä tekstiviestillä. Green Riders yhdistää yksityisautoilun osaksi julkista liikennettä, säästäen luontoa ja rahaa.